Tänne tullu Mitsu pihikki, tullu Mitsukit. Misu, näkyykö niitä hiilua? Pehmyttä on upotta. Ennen otin maita tuohon taas, vähän taattelin rummun maata, niin kiitän poika aina neitä. Mitsu pihi. Näkyykö niitä hiiluvaatia Mitsu pihi? Misu on vähän matlakkana, on kiitän poika aina. Kiitän ketalle, on vähän tämmönen Mitsu pihi. Tästä ärhosta kahto jännittävä juttu. Tuossa on joku katsoja on vinkannut, että kannattaisi tarkistaa, onko tässä pakkosyöttö. Ja olisiko mahdollista, että se pakkosyöttönappi olisi jummiin tuonne alas, kun se noin savuuttaa, niin vilikastetaan tuossa. Minä otan tuosta meissä, niin eilen nimittäin löysin siitä. En tuvanna eilen ne pyhäiltana rassoamaan, niin pitää nyt vilikaseen tuossa. Voihan se olla, että minä olen hakoteillä, mutta vilikastetaan. Vilikastetaan, eihän tässä nyt niin kiire ottaa se nyt teilläkään minnekään ennen tänä iltana. Kerittään hyvin kahto aivan patteissa sitä. Minnekin minä tuommoinen suihkukoneekin. Tässä sitä on muuten kansainvälinen reitti. Tuossa ne menneet Japanista tuonne Keski-Eurooppaan ja päinvastoin niin lentää koneita. Joskus lentää Amerikkaankin tästä Torontoon vai minnekin se oli. Kanadaan menee se yksi vai New Yorkiin. Nytkin niin suhina kuultuma on hyvin kansainvälinen paikka ja tämä meillä, minä. Tätä minä otan tuosta vähän työvehkeitä ja katsotaan tuota syöttöpumppuhommu. Jaha, nyt ollaan kohteen läheisyydessä, eli sen mitten. Tuossa on tuolla syöttöpumpun tuossa piälä, niin semmonen nappu. Opko se olla nappi tuu? Perkele, kehtyisikö ottaa tämän pellin vielä pois? Kyllä helpottaisi sitä helvetisti. Nappuisi tuon pellin sitä. Näistäkään vielä tuon 19 milli avaimen, niin saadaan auki tämä pelti tästä. Niin sillä näkyy tuon syöttöpumpun suoraan. Tai onko semmoinen mahdollisuus? Voipa se olla, että tässä nyt hakoteillä olen minä jälleen kerran ja karvoja on. Mistä se persekarva jo työnti tuon okulaari? Persekarva on jo okulaari. Se ei saa olla siinä. Virheetöntä kuvaa pitää tuottaa tästä on. Joo. Näkään avaamme ja katsotaan sitten myö sitä. Aha, nyt se auki syöttöpumppu. Kaikessa kauheudessa näkyy syöttöpumppu. Tässä tuo se ei ole. Tuo on semmonen vaan tuluppa tuossa. Mutta tuolla. Tuota nappia minä vähän. Että mikä on tuo? Että onko siinä? Vaikuttaisi, että siinä on niinku jokki, jota painetta. Tai sitten ei. Perkele tässä niin ahas veli perreekä tarttuu kiinni. En oikein muuta tästä kyllä semmoista nappulua löyvä, jotta olisi syöttöpumppu, pakkosyöttö tässä. Täällä Jakobian tiellä ei ole. Tiellä ei ole semmoista vipua. Mielestäni. Tässä on, tämä on kaasuvipu tämä. Katsotaanpas. Periaatteessa sen pitäisi nousta, kun onko tämä kiinteä tulppa perkele.
tuon sammutusvipun tuohon. Se on sammutusvipu. Se mennä pohjan. Nämä ei oo mitään noita. Onko tuon jokki? Onko tässä sitten, tässä ei oo semmoista? Perkele. Eikä mä kyllä... En mä kyllä painu eikä... Täytyy olla tullut... Synkkä tappi, tankka syppi tämä kyllä. Ja kyllä tää ei nousta. Eilen olin kahtunut, että tässä olisi ihan semmoset... Ei tässä kyllä jälkiä ole sen. Jotta olisi tuo mikke. Sen kummempi siinä. Kun täällä... Taittaa tuon akselin pää tulla vaan tuohon. Niin se on. Ei ole siinäkään vika. Tässä ei tee semmoista... Tuota... Pakkosyöttönappulla on ollakka. Tässä ei semmoista pakkosyöttönappulla on. Tämä ei ole. Kai. Ei tämä ole. Ei se on jokki, mutta kuula on tuossa. Ei se tuo ei ole pakkosyöttönappula. Tässä kyllä semmoista taida ole. Luulen minä. No jokki semmonen kuula, joka on tässä. Kohan tämä on niinku tuo panjoliitin tuo. Taitaa tulla, mikähän tuohon tulla. Nähti. Mikä sehän pitäis? Ei se kyllä oo. Jokki tätä. Mikäli. Mikähän perkele niin tuokki. Vai voisiko tuo olla? Ei se ehkä ole kyllä. Mitä tapahtuu jos alkaisi? Polttoainetta tullut, ei tätä muuta tule. Tämä on panjoliiti. Mikä tämä yleensä männä? Kun se männä on niin kuin tuon. Katsotaan. Katsotaan ja kauhistumme, minnekä se männä tuu. Se männä... Niin, se männä tuohon palluun sen vuo. Se on siinä öljylauhuti. Tuostakin muuten öljyvä männä muuten. Tänkin se tuommoinen on tuo. Itsekin tänne mennä tuo leidi.
tuu löysällä. Pitäisikö me avain ja kokkeilla tuota? Tai se tämä ei oo tuo silloin se. Tuo on vaan palluu semmonen tuo. Se ei semmoista nappia oo silloin, jos se on tuota, tuo pakkosyöttö. Näin se on. Tää tuo kiriste kyllä. Tuo irti vaan. Mikähän lensi. Saattaa olla tielläkin tuota se, ne tulupat. En tii. No toki muitakin mä oon. Ja sitten. Tietysti yksi maistoehto, kun joku esitti, että ilmanpuhisteja. Ilmanpuhisteja on vaihdettu. Ei tietysti tiedä, jos on satoja vuosia ollut tuo sama puhisteja, niin onko sillä sitten tuo, niin tuota, tuo ilmanpuhisteja. Tuota, no en nyt tiedä, että olisi niin tukossa tuo letku. Saa hänestä se leffi. Jotta ei antaisi ilmo. Äkkiähän tuo tietysti olisi tuosta katsottu. Vilikasta. Vilikastu. Tai tässä pakkosyöttönappia minusta tässä ei oo erillistä. Tuonne, jos tuosta vetäisis tuon pois, niin silloin näkisi. Minkälainen se on tuo ilmanotto siinä. Otetaan. Tuota tässä lähtee ihan tuosta vetäkämällä pois. Selvä reikä on kyllä ja tämäkin on selvä. Mitenkä tämä? Kutella jokki. Mitenkä tämä? Mennään ihan umpeen tämä koko. Perkeleen reikä taittaa umpeen. Otetaanpa nyt meissin ja katsotaan perkelettämä. Ilmansuodatin on uusi kyllä. Mikä tässä on? Täällä on tämmönen. Tässä on semmonen muovi. Onko tämä? Tuossa kun se vientyy, sehän taitaa panna. Ei se sule. Mitenkä tämä on? Ei se sule. On sinne. On se ihan auki. Ja tieltäkin auki on ihan. Imusarja ei siellä. Ei siellä kyllä tuolla niin. Ihan hyvä. No vaan semmonen jäykiste tuossa, joka tuota. Joo, kyllä täältä ilma. Ei ole seinä vika.
kerran sillä ei oo mikä. Joo, ei siinä oo tuossa syöttöpumpussa, niin ei taida olla. Tuo ei oo kyllä nappula. Eli se on joko... Se on tiellä ehkä ne tulupat. Tai sitten tuota... Jokin muu mystinen vika, joka siinä on. Tekevä avain tuohon tuo öljy lahuttimen putkeen. Saapko sitä kiristettyä? Pattis. Näin se on pojattama on. Näistä pirrutta vähän kurkkoon tuohon sylinterin piehän nyt katoo vilkasta, että onko siinä mitään ihmeellistä. Tuo ei ole kuin yhdellä tuota mutterilla kiinni, niin se kolmen touhuista. Vilkasta. Emme menetä mitään, jos vilkaisi. Me voittaa suuria palkintoja. Ihmiskunnan suurimmat palkinnot tästä on. Perkele. Liittää tuohon nämä, että lähde kiinni irti. Tätähän hommataan no. Venttiilkopan tiiviste, mutta vilikasen kurkista. Mistähän ropuusta se huasta? No tuosta ropuusta. Se on kaksi roppua on tuossa piässä. Aika hankalassa paikassa on kyllä. Tuossa on ainakin kiinnitty. No tuossa on semmonen roppu. Tuossa. Muista ropus. Siinä on neliskanttinen. Mikähän siihen sopii? Tai oikein mikään sopisi. Ei käy tuo. Taitaa ottaa tuon keinuvivu irti. Hän lähtö näin. Silloin sen saisi ainakin niin katsottua. En ole nyt ihan irtoamassa kyllä, mutta... Minä tein sen enempää tätä puraa tässä. Minä tuota... Panen sen kassa. Minä hommun tämä... Eihän tässä minkäänlaista tiivistettä muuta ottaisi. Ei muuta oo. Tää hommataan no... Mä kopaan tiivisteet ja tuota... Kahtoo sitten no... Se varmaan no keinuvivut ottaa pois. Se varmaan tuolla kolmella puntilla lähtee pois. Niin tuota... Niin kahtoo nuo roput sitten. No, ei tullut se levyttä tähän savutukseen tuota, tänäkään päivänä. Voi voi. Ei tuo nyt pelloa kuitenkin, niin eihän tuossa nyt sillä tavalla, mutta tietysti.
Tuo vanha kone on se pikkusen tupsuttelu. Ja sinne mikin. Joo. Tää kohta kokeilla lähtökö se ennen käynti, kun on purettu ja kouttu. Nyt sinne pitäisi olla kaikki kouhallaan. Tosiaankin niin minä en kyllä pakkosyöttönappia tästä löyvä. Tuo se ei oo. Eikä tuolla mitään minä kopeloin sitä nappia, niin se on. Se on tuo kaasu... Ilmeisesti tämän kaasuvipun akselin pia on siinä. Se ei oo nappi. Minä eilen sitä kopeloin, tässä se on tuo... Siinä se nappi, mutta ei se ilmeisesti oo. Korjatkee, jos joku tietää paremmin. Katsotaan nyt lähtekö tämä käyntiin, kun minä rassasin tätä. Rassasin reikkiin, niin lähtekö se ennen. Missä se on tarttivipukka? Tuohon. Tarttiavain on teillä. No? No perke. Virta kulee sitten. No perkele. Savua antaa tämä saada. Mitenkä sen tuolla tavalla? Saatana. Sen tuon niin tätä. Tässä olla jo pihit, no. Kaikki mahdolliset työvehkeet, mitä nyt löytää maailmat. Mukana aina. No. Nytpä ei lähekään. Lähtee, ei siinä sen ihmeen hätteen oo sillä, mutta pikkusenhän tuo tupsuuttaa savua, mutta voima puhuu sillä niin paljon, niin savua tullaan. Voima puhuu niin paljon, niin savua tullaan. Mutta pitää ne nuo, sieltä nuo venttiilit ja kokeilla sieltä ja sitten tuo kahtona tosiaan niin tulupat tuosta sylinterin päästä, jotta onko näin sitten niin kuin joku tuossa vinkkasi, jotta ja siellä on tosiaankin on tulupat tuolla sylinterin päässä sylinterin sinne piellä, että onko niitä löysällä tai tuota. No katsotaan sittenhän tuon, mutta minä hommon tuohon niin no sylinterin tai tuota venttiilin kannen tiivisteet ensin. Nythän tuossa ei ollut minkäänlaista tiivistettä. En tiedä minkä takia.
kai siinä pitäisi olla. Mutta sitten, kyllä se pyörii ja lähtee käyntiin. En minä tiedä sun mitään. Savutkaan perkelet. Mutta katsellaan jatkossa. Jatkotoimi ja sitten katsellaan, että kerittän. Ova pattasani. No minun muat on nyt märät. Ja litkumärät on perkele. Eli olisi ollut iltasella niin kuivat maat nuo leviitte, mutta en kehana ruveta. Olisi vaan pitää ne kehat. Ja nyt ne, no eiköhän ne kuiva sit. Hellettähän toinen loppuviikoksi luvassa. Niin semmoista. Ei herinä tänä iltana vielä savuvammasta.